Joo, se olisi tota iltapäivää. Tässä just tulin kotio tässä ja tässä näin. Ja tän näköistä täällä nyt sitten on. Lunta on tullut näin paljon tänne sitten. Näs kattoon tänne päin. Ja eli käydään tähän nyt hetkeksi. Niin tästä, tää on pieni katsaus tästä. Näin paljon tänne on lunta tullut. Joo, tän verran ja tosta on muutama puukin kaadettu tuossa kesän aikana ja tämmöstä täällä näyttää. Joo, eli tämmönen pikainen ulkokatsaus täältä ulkoa. Justiin tässä tulin kotio tässä ja joo, eli se olisi nytten taas keskiviikko, iltapäivää tässä ja näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä tähän.